löytyy satelliittikuva tai mikä tahansa muu taustakarttavaihtoehto. Tässä nyt on satelliittikuva, illasi tässä keskellä näyttää alueelta jotain vanhaa karttaa. Ja sitten jos ajatellaan, että nämä vanhat kartat, mitkä näkyy tässä, on niitä teidän digitalisoimia noita vanhoja pitäjän karttoja, niin sitten tästä voisi katsoa, että no mitäs tällä kohtaa pitäjän kartta näyttää versus tämä uusi. Sitten tuossa sivussa voisi olla joku nappula, että mä haluan nyt oikeasti tämän vanhan kartan tämän kohteen, niin mä haluan vahvistaa, että se on niin kuin oikeasti just tuossa tietyssä kohtaa ja klikkaa sen siihen. Komponentti, mihin tulee vaan rivi, mihin se käyttäjä voi sen sitten kirjoittaa. Sillä voi olla käytettävissä se digitaalinen versio siitä kortista, mistä se voi katsoa jotain lisätietoja. Siinä on ehkä muutama elementti lisää. Tää on nyt niinku todella yksinkertaistettu. Tässä on lähinnä niinku zoom in, zoom out. Sitten esimerkiksi sä voit tuoda tuohon semmoisen taustakarttagallerian, että sä voit siitä klikkailemalla vaihtaa taustakarttoja. On niinku karkeasti yli 400 paikkatietoanalyysityövälinettä, niin sieltä löytyy kyllä niinku kaikki. Mutta tää oli nyt yksi esimerkki näistä story mappeista.